kuvaan tälleen, missä puhun jotain, niin me ollaan nyt siis täällä Lontoossa ja me käytiin äsken syömässä. Ja nyt me ollaan menossa meidän metroasemalle ja sit sieltä mennään tonne Oxford Streetille ja tänään on siis meidän ensimmäinen päivä täällä. Moi kaikki, eli tänään on siis day 2 ja kello on jotain yli 10 ja me ollaan nyt lähdössä siis tonne Madame Tussauds vahamuseoon ja sitten tänään on semmonen päivä, että me kierretään noita nähtävyyksiä, joten joo. Käytiin siis Madame Tussaudsissa ja nyt me ollaan täällä Sea Lifeissa.
sitten London Dungeon. Se oli aika jännä. Ja nyt me mennään kai syömään tai sitten mennään tuohon Londonaihin. Me käytiin äsken syömässä Mäkkärissä ja nyt me tultiin Starbucksiin. Mä otin caramel latten kookosmaidolla. Nyt me tässä vähän hetken istutaan ja sitten ehkä seuraavaksi Londonaihin. Me käytiin nyt tuossa Londonaissa ja nyt me varmaan lähdetään shoppailemaan ehkä. Kello on nyt noin 6, me ollaan nyt kävelemässä Buckinghamin palatsille. Ja sen jälkeen me käydään kattoo Abercrombie. Mut siis me ei edes tiedetty, että Buckingham Palace on tässä ihan lähettyvillä. Sitten mä katsoin kartasta, niin se on tässä jonkun noin kilsan päässä, niin me nyt sit kävellään sinne. Et sekin tulee sit nähtyä. Ja me ollaan tässä vähän kierrelty kauppoja ja nyt me ollaan semmosissa ravintolassa kuin Spaghetti House. Ja tää menu näyttää tosi hyvältä. No, jos toi ei riitä, niin jos mä luulen taada, jos ei ihan kokonaan, niin annan tänne silloin eri tasolla. Tuosta tuli pienestä. Kello on nyt noin 10 ja me syötiin just aamupala. Ja nyt me lähdetään ensin Piccadilly-sirkukselle mun mielestä ja sen jälkeen Oxford Streetille. Eli tänään on siis shoppailupäivä. Ja eilen oli tosi kiva päivä täällä on. Tossa oli meidän ensimmäinen kokonainen päivä ja tänään on toinen. Ja mä toivon, että mä saan toivon, että tänään löydän kaikkia kivoja juttuja, koska silloin ensimmäisen päivän mä en löytänyt ihan hirveästi. Me oltiin äsken Brandyssä ja nyt me tultiin Mäkkäriin syömään ja odotetaan meidän ruokia. Ei toimi netti.
Ja sitten tänne jälkeen me käydään Topshopissa Urban Outfitters. Meillä on nyt taas shoppailtu tässä muutama tunti ja on löytynyt kivoja juttuja. Nyt me ollaan kävelemässä Victoria's Secretille. Me tultiin nyt kai tänne Notting Hillin lähelle ja me yritetään löytää ruokapaikkaa. Ja joo, täällä kappaleen ja mun jalat sattu ihan sairaasti, kun ollaan koko päivä shoppailtu. Kello on nyt noin 9:30 ja me just tultiin turvatarkastuksen läpi tänne kauppaosastoon ja me katsotaan, jos me löydetään jotain tuliaisia kavereille. No meidän lento lähtee 11.25 mun mielestä. Me käytiin Aiden kanssa tossa kaupassa ja mä ostin tämmösen ja sitten ihan vaan vettä ja mä ostin Aadalle. Helmi osti mulle mun lemppareita, Nutella Go. Ja sit se osti tämmösiä, mitä mä halusin testata, niin tämmösiä. Me tultiin nyt tänne odotusaulaan ja meidän lento lähtee jonkun 40 minuutin päästä ja odotetaan täällä nyt sitten, että päästään lentokoneeseen. Lähdettiin just aikaa meidän laukut ja nyt me käytiin Starbucksissa ja nyt me odotetaan meidän bussia, jolla me päästään takaisin Turkuun. Siinä oli siis mun Lontoon matka ja mä ajattelin kertoa teille siis, että EF:n kautta voi lähteä kielimatkalle Lontooseen ja myös muihin kohteisiin Englannissa. Ja Lontoo oli aivan ihana paikka, että suosittelen kaikkia, jos teillä on mahdollisuus mennä sinne, niin ottakaa se tilaisuus ja menkää. Ja niin kuin sanoin, niin Lontooseen voi päästä myös kielimatkalle, joka olisi varmaan ihan älyttömän hieno kokemus. Ja te voitte vaikka tilata ton ilmaisen EF-esitteen, johon mä laitan linkin tuohon description boxiin, niin sieltä voitte lukea lisää tästä Lontoosta. Tai sitten voi mennä ihan ef.fi nettisivulle etsimään lisää tietoa tästä. Niillä on erilaisia kurssivaihtoehtoja ja mun mielestä niillä on myös joku semmoinen vlogger studio, jossa opetellaan miten tehdään nude-videoita.
Mutta kiitos tosi paljon kun katsotte videon ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka! Wow, wow, oh.